Meillä ihmisillä on erilaisia ammatteja. Hei, minä olen Sirpa, olen parturi-kampaaja. Terve, olen Matti, olen hieroja. Päivää, minä olen Jari, toimin automyyjänä. Moikka, olen Tero ja olen jääkiekkovalmentaja. Hups, kollareita sattuu joskus. Joku voi ajaa päällesi tai sitten itsekin voit narmuttaa auton. On tärkeää saada nopeasti auto ajokuntoon. Kolarin sattuessa soittakaa meille. Me haemme kolaroidun auton korjaamolle ja tuomme teille vara-auton. Mahtavaa, eikö ole? Auton korjauksesta tai sitten suositteluistasi kavereille sinä saat bonukset meidän klubissa. Saadut bonukset me laitamme sinun tilillesi. Sinä voit maksaa ostoksiasi, viettää aikaa kylpylöissä, voit matkustella tai ostaa itsellesi vaikka moottoripyörän. Bonuksia on tosi helppo saada. Lähetä tämä video kavereillesi ja liity itsekin Autoclub Finlandiaan. Meidän kanssa sinä voit tienata paljon rahaa, joten aloita saman tien. Lähetä video siis kavereillesi ja liity klubiin. Jos sinun kaveri korjattaa oman autonsa meidän autokorjaamossa, niin te kumpikin saatte bonuksen. Suosittelusi on paras markkinointikanava. Jos kolari sattuu, niin suosittele kavereillesi meidän autokorjaamoa ja nauti rahan arvoisesta bonuksesta. Me korjaamme nopeasti ja laadukkaasti teidän autonne ja maksamme bonuksia suositteluistanne. Kun vakuutuksesi on kunnossa tai et itse ole kolarin aiheuttaja, saat korjauksesta bonuksen. Tämähän on mahtavaa, eikö olekin? Moikka, minä olen Sirpa, olen Autoclub Finlandian jäsen. Silloin kun Matti joutui pieneen kolariin, Autoclub toimitti nopeasti hänelle vara-auton, pisti kolaroidun auton hinausauton kyytiin ja vei sen korjaamolle, niin Matti pääsi vaivattomasti jatkamaan matkaa. Sekä Matti että minä saimme bonuksia, kun käytimme Autoclubin palveluja. Minä olen Tero. Meidän joukko on voittanut useita turnauksia. Jos kolari yllättää, käännymme aina Autoclub Finlandian puoleen ja saamme siten bonuksia. Kaikki meidän pelaajat sekä junioreiden vanhemmat ovat Autoklubin jäseniä. Kolarin sattuessa he soittavat aina klubiin ja sieltä lähetetään hinausauto vara-auton kanssa. Viikko sitten Petrin isä ja Katrin sisko joutuivat kolariin. He soittivat Autoklubiin ja heidän autonsa korjattiin todella nopeasti. Sekä he että me saimme bonuksia. Nyt meillä on enemmän varaa lähteä kesäleirille ja ostaa urheiluvälineitä meidän joukkueille. Rekisteröidy Autoklubiin jäseneksi ja lähetä tämä video kavereillesi. Klubin nettisivulta sinä näet, miten sinun tiimisi kasvaa ja miten helposti bonukset tulevat. Ja aina voit lopettaa jäsenyytesi koska vaan, jos niin haluat. Joka viikko me jaamme klubilaisten kesken mahtavia palkintoja. Pronssijäsenet saavat maukkaita lounaita. Hopeajäsenet saavat auton laadukkaan kiilotuksen sekä verholupesun. Ja kultajäsenet saavat hienoja kylpylämatkoja. Tämä on tosi helppoa. Liity klubiin ja lähetä video omille kavereille. Bonukset muuttuvat rahaksi sinun lompakkoosi. Sinä saat helposti tuloja ja luotettavan kaverin tien päällä. Jäsenyys on täysin ilmainen ilman mitään sitoumuksia. Liity klubiin heti ja suosittele kavereillesi.